Gamekiho on taas toimistolla. Juhannukset on nyt vietetty ja kaikki toivottavasti selvisi uintireissulta hengissä. Eikä tullut niin sanottuja hukkumistapauksia. Mutta ei mitään. Meillä matka jatkuu kohti kierrosta numero 2. Ja viime jakso meni taas vähän taistelun puolelle. Mutta saatiinkin sitten toi Tampa Bay selätettyä Game 7issä ja ihan kiva rekordi. Meillä on nyt kaksi viimeistä pudotuspelisarjaa niin Game 7in kautta voittajana tultu ulos samat kuviot jatkuu totta kai kuin ennenkin, mitään valtavia muutoksia ei lähdetä tekemään, mutta yksi mikä meillä edelleen ontuu, mikä on myöskin sama kuvio kuin aina ennenkin, eli toi meidän ylivoima, se ei vaan nyt toimi. Meillä on tällä hetkellä pudotuspeleissä 4 ylivoimamaalia. Ja jos käydään nopeasti katsomassa, että paljonko meillä niitä ylivoimia on ja ylipäänsä mikä meidän ylivoimaprosentti on, niin se ei voi olla kovinkaan hyvä. Katsotaan, bongattaisiko se nopeasti tosta. Ei bongata. Mutta väittäisin melkeinpä, että ollaan siellä ihan huonoimpien joukossa. Perkele, kun se ottaa nyt tuplaklikkaukset taas. No en tiedä, ei me kyllä nyt niin hirveen huonoja olla. Sit kuitenkaan, eihän me... Mitä? Mitä mä en nyt näe tässä? Sharks, Islanders, Jets, Lightning, Oilers, Canadiens, Canucks, Wings, Avalanche, Capitals, Bruins, Ducks. Mitä? Tossa. Miksei se äsken näyttänyt meitä? Oltiinhan me tossa. Taisinpa jopa sanoakin. 22%, eli... No, niin. On se nyt... Se on keskiverto sit kuitenkin. On se, sanotaan, että se on sitten yllättävänkin hyvä. Jotenkin tuntuu kuitenkin, että se olisi paljon huonompi. Mutta yksi hyvä ratkaisu sieltä parinkin Hepun toimesta huomautettiin, että miksi et pistää hyökkäjiä sinne siniviivalle. Meillä on kuitenkin kohtalaisen hyviä laukoja. Ja nyt meillä ei niinku puolustuksessa riitä. Sanotaan näin, puolustuksessa ei oikein tuo materiaali riitä pyörittämään kahta ylivoimaa. Niin kuin näkyy, niin me jouduttiin aika kova ratkaisu tekemään jo tuohon kakkosylivoimaan pakkipariin. Sinne tuo Pettersson laitettiin, joka on kaikkea muuta kuin ylivoimapakki. Tämä on vähän niin kuin Aji Niemen pistänyt joskus aikanaan jokereissa ylivoimaa pelaamaan. Se olisi ollut se yhden maali per kauden sijaan 2 maalia per kausi siinä tapauksessa. Mutta tuosta kun katsotaan, niin DeBrus, Kirvan, Palmieri ja Duclairhän meillä on tossa. Eli nopeasti nyt ainakin bongaan, että Manthan voisi heittää tonne viivalle pelaamaan. Kaveri kuitenkin, täydet 5 tähden laukaukset ja siellä 90 tietämillä kaikki, niin kyllähän tossa kun pistetään Schultz ja Mantha samaan pakkipariin, niin miksei. Tietysti me voitais heittää Honka ja Mantha tonne ykköseen, pistetään nyt niinkin sanotusti kaikki munat samaan koriin. Jadorovil kuitenkin on kaikki niin hyvät statsit tossa. No joo, ehkä toi laukominen voisi olla toi tarkkuus pikkosen parempi. Mutta me sit taas tiedän, että onko meillä enää niin paljon parempia hyökkääjiä heittää tohon pelaamaan. Ketäs meillä olisi? No joku... Ehkä Max Domin voisi laittaa, mutta kumman sitten ottaisiko sitten Duclairin pois? Vai mitenkään? No en tiedä, ehkä olko toi kakkosylivoima nyt kuitenkin semmonen, että jos ajattelee, että tää pelaa sen reilu minuutin siitä ylivoimasta ja tää tulee sitten ylivoiman loppupuoleksi kentälle ja sitten vaihdetaan mahdollisesti 5-5 vastaan peliin, eli kun se jäähy päättyy, niin siellä olisi sitten kaksi tuommoista puolustuskykyistä kaveria loppupeleissä sitten pelaamassa, ettei käy sitten niin, että me jäädään jumiin jossain kakkoserässä, niin 4 hyökkäjällä ja Justin Schultzilla. Annetaan noitten olla Schultz ja Chadoro tuossa ja Honka, Mantha. Katsotaan, miten tuo meidän ylivoimaprosentti kehittyy. Ja nyt jos mä heitän tosta, että se oli sen 22,222.
noin 22,22 voi olla, että noin desimaalit oli jotain muuta, mutta on se nyt ainakin tarpeeksi lähellä. Mutta sen pitemmittä rutinoitta lähdetään katsoa Bostonin joukkue, että tietysti vois voitu katsoa se tuota pistetaulukostakin, mutta mennään nyt katsomaan ne kentälliset, ketä siellä on, vieläkö siellä on Bergeronit ja kumppanit. Ei siellä varmaan mitään ihmeellistä ole, kun me on puolet Bostonin prospekteista hommattu omaan joukkueeseen, mutta katsotaan nyt, en muista oikeasti enää yhtään, ketä siellä on aikaisemmin sitten pelannut, mutta no joo, Evander Kanehan me sinne vaihdettiin. Derek Brassard, oliko viimeksi mukana, en tiedä, mutta aika iäkäs alkaa olemaan. Pasternak, Gettinger, Pusak, joo, Schwartz taisi olla viimeksi mukana, sen verran muistaa. Marchanti, vanha rotta siellä. Matthew Veski taisi olla jo viimeksi. Connolly, joo, on Bergeronit pudonnut jo neloskenttää. Alkaa Bergeroninkin aika ole, pikkuhiljaa täys. Krejci. Ja sitten Marty Hodges, loput hyökkäät. On siellä muutama tuttu nimi vielä, mitä muittaa, että on ainakin aikaisemmin pelannut. Sitten puolustajana Jacob Chychrun, Roman Josi, joo, Josi taisi olla viimeksi Zborille. En muista, oliko viimeksi, nimi ainakin vähän tuttu. Brandon Carlo, joo, taisi olla. Rasmus Ristolainen siirtynyt Bostoniin. Ei tainnut olla viimeksi siellä, ja Ryan Sproul, mitään käsitystä, meidän vanha joku varaama pelaaja, siis ei meidän varsinaisesti, mutta Red Wingsin joku entinen varaus, mutta joo, kyllähän se Bostoni niin, ainakin noin niin kuin paperilla ehkä pikkasen jopa altavastaajana tähän sarjaan lähtee, mutta kyllähän siellä Bostonissakin semmoinen tietynlainen taistelutahto on niin kuin varmaan kiekkoperheiden verissä. Toki paljonko siellä nyt on sitten Bostonin omia kasvattajia, mutta kyllä siellä ainakin organisaatiossa osataan iskostaa semmoinen taistelutahto sinne pelaajiin. Mutta tästä lähtee toisen kierroksen ensimmäinen peli, ensimmäinen erä, ja 1-0 Duclair aloittaa maalin teon. Pieni hallinta ehkä Bostonin puolella, en tiedä, mennään toinen erä. 1-0 vieläkin. Tiukkaa vääntöä on tuttuu tapaa. Ja niinhän se toisaalta pudotuspeleissä pitää ollakin. No niin, nyt ensimmäinen reaaliaika simulaatio. Ylivoima ei tuota tulosta. Eli eikö nyt sitten toimikaan välttämättä. No, ei nyt mennä dumaamaan ensimmäisen pelin perusteella. Viimeinen tai kolmas erä lähestyy puolta väliä. Ei minkäännäköistä vasteiskua toistaiseksi Bostonilta. Laukauksia satelee, mutta ne on meidän laariin kaikki. Muutama sinne Bostonillekin on tullut, mutta viimeisiä minuutteja kun viedään, niin kyllä tää ehkä jopa Subbanin nollapeliltä saattaisi jopa näyttää. Toki täytyy. No sieltä tulee Justin Schultz, tekee 2-0 ja se oli siinä. 2-0, tommonen rutiininomainen voitto ensimmäisestä pelistä ja katsotaan nyt, se ei ainakaan toi 2-0 maali ollut ylivoimamaali, mutta oliko toi toinen, oliko Boston muka kotijoukkue, no näköjään sitten, mikäs siinä. Kahtaan, ei ollut ylivoimamaali vieläkään. Mitä hittoa, mitä se vieläkin näyttää Bostonin? Laitoinko mä uudestaan Bostonin siihen? Voiko olla niin dorka? No, ei ollut kuitenkaan ylivoimamaalia, mutta joo, no, siinä nyt oli ehkä se pari ylivoimaa tohon matsiin, joten ei dumata vieläkään. Katsotaan tää sarja nyt ihan rauhassa, annetaan poikien pelata ja tehdään sitten aina tuossa sarjojen välissä ne muutokset, mikäli tää nyt ei lähde sitten menee täysin väärille raiteille, mutta kun tuosta toi 2-0 voitto otettiin, niin ollaan siihen tyytyväisiä ja lähdetään toiseen peliin saman tien. Ensimmäinen erä, 1-0 jälleen kerran. Jake DeBrusque tällä kertaa maalintekijänä. Tällä kertaa hallinta on hienosesti meillä. Mennään toinen erä, 2-0. No niin, Bleakley tekee 2-0. Pistetään tuosta viimeinen erä rullaamaan. Ja tuttu tapa,
portit kiinni ja siihen vielä vaikka se yksi varmistusmaali 3-0, niin homma, no ei tullut, Derek Brassard, veteraani sentteri, iskee kavennuksen, mutta Dodgin tekee 3-1. Oliko se kamelin selkä, kun taittu siinä, kuuluko semmoinen pieni risahdus ylivoimalla, iskekään nyt se ylivoimamaali, niin saadaan sekin apina pois selästä, ei tule vieläkään. Onko tässä reaaliaikasimulaatiossa tullut yhtään ylivoimamaalia, mikä olisi niin kuin selkeästi tunnistettu ylivoimamaaliksi, ei niitä ainakaan hirveän paljon ole, toki jos 4 ylivoimamaalia on tehty, niin ei siinä voi olla oikein huomaamattakaan jäänyt. Mutta viimeistä minuuttia taas kerran viedään ja vakuuttava 3-1 voitto tällä kertaa Bostonista, vaikka laukaukset hiukka olikin Bostonin puolelle, mutta ei se mitään, koska kuitenkin ne maalit loppupeleissä ratkaisee, vaikka noita laukauksia ja maalipaikkoja kuinka tuijottaa, niin loppupeleissähän se on sitten vain ja ainoastaan ne maalit, kun lasketaan, ja ne oli tälläkin kertaa meidän eduksi 3-1. Ja kohtalaisen hyvällä maalierolla on operoitu nyt tää kaksi ensimmäistä peliä 5-1 maaleen, niin ei voi olla oikeastaan kuin tyytyväinen, joskin niin. No, en tiedä. Jos maalivahtipeli toimii, niin näköjään olla vähillä maaleillakin pärjää. Kykyjen etsiä vielä soittelee, oliko meillä tälle kesälle sitä varausvuoroa. En muista, taisi olla ainakin se Coloradon varausvuoro oli. Oliko se Coloradon? Oli se Colorado, joo. Oli ensi kaudella. Oliko se Colorado? Okei, minkä joukkoja se oli? Tuli. Kertokaa joku, jos muistatte. Mutta ei mitään, lähdetään me. Sitten joku tarkistamaan sitä, me lähdetään keskittymään tuohon 3. peliin. Nyt otetaan se niskalenkki Bostonista, eikä anneta, tai ei päästetä enää irti siitä niskalenkistä, vaan viedään sitten aina mattoon asti. Ensimmäinen erä, 0-0, no niin, nyt sitten Bostoni pikkusen skarppaa. Toinen erä, 0-0 vieläkin, nyt on sitten, ui, unohtu katsoa, kuka siellä oli maalissa, senhän nyt on varmaan tuosta jo simulaatiosta nähnytkin, Mutta, kuka siellä on maalissa? Vieläkö siellä oli Raski? Eiköhän siellä Raski vielä ole maalissa? Miksei olisi Raski maalissa? Oliko viimeksikään Raski maalissa? Ei muista, ei taas itse yhtä. Kyllä oli niin kuin pitkä viikonloppu. No on siellä Tuukka Raski, Carl Palmieri. No niin, Carl Palmieri avaa sitten maalitili. Loistavaa. Hyvä Kyle, josko siitä nyt sitten se kuuluisa ketsuppipullo ilmiö lähtisi käyntiin. Ei taida Palmierilla olla vielä maaleja, vai olisiko siellä se yksi maali kuitenkin? Taitaa olla, mutta ei mitään, 5 minuuttia jäljellä. Nollat on taulussa vieläkin ja puhelin pärää siihen malliin, että varmaan Bostonin GM laittaa tekstiviestiä WhatsAppiin, että nyt vähän armoa, antakaa meillekin pari maalia nyt tähän näin, ettei nyt ihan nollilla lähetä. Meinaan! Malcolm Subban pitää jo toisen nollapelin tähän pudotuspelisarjaan. Ja Kyle Palmieri ottaa tuttuun tapaan, tuleeko kellekään yllätyksenä voittomaalin haltuunsa. Ja ei mitään, 3-0 otteluvoitot. Ei nyt lähetä vielä juhlimaan minkään näköistä Bostonin nollaamista, mutta Niin, kyllähän tämä ottelupari nyt on meillä niin hyvin hallussa, että kyllä tämän tasan joukkueen pitää jo tästä otteluparista mennä jatkoon. Se, että mennäänkö tästä pelistä vai seuraavasta vasta, niin se on sitten vaan ajan kysymys, mutta ei nyt anneta minkäännäköistä momentumia Bostonille. Tästä näin homma naulataan, sen viimeinen naula-arkku, ensimmäinen erä, 1-0, Max Domi, joka hetki aikaisemmin sai pientä moraalipudotusta jääajan vuoksi, en tiedä miksi, koska mun mielestä Max Domin jääaika ei ole kyllä pudonnut mihinkään, ei ole toki noussutkaan, mutta ei ole kyllä pudonnutkaan, joten älä valita. Toinen erä, 1-0 jälleen kerran, Malcolm Subban valtava määrä torjuntoja, 30 torjuntaa kahteen ensimmäiseen lähestulkoon, 30 torjuntaa kahteen ensimmäiseen erään, se on valtava määrä vetoja. Sieltä tulee Athanasio Neloskenttä on nyt herännyt pelaamaan, ne näköjään otti vähän lepiä ton ekan sarjan, jotta jaksaa sitten nämä jälkimmäiset sarjat painaa oikein niin kuin viimeisen päälle.
9 minuuttia jäljellä, kolmatta erää 2-0 johto pitää edelleen Bostonilla. Ei, no sieltä tulee J.D. Schwartz kaventaa 2-1, mutta lyödäänkö sitten saman tien se naula taas arkkuukse kuuluissa kameliselkä poikki. 3-1 maali. Sitä huutaa, ja sieltä se tulee. Dylan Larkin oma poika heittää, Detroitin oma poika heittää, ja vielä tulee Dylan Larkinilta tyhjii se niin kuin oikein sen viimeisen naulan, oikein semmoinen varmistuslyönti vielä 4-1, ja Boston Bruins lähtee kesälomille otteluvoitoin 0-4. Oho, nytkö se sitten hörähti tämä meidän V20 käyntiin oikein sitten todenteolla, nytkö sitten ruvettiin, me on nimittäin pudotettiin toi divisioona ykkönen sitten nollilla pois. Se on, sanotaanko, ihan kohtalaisen tyydyttävä suoritus tässä kohtaa. Ja katsotaan, kuka sieltä on tulossa seuraavana vastaan, ja mennään sitten katsomaan nopeasti vähän pisteitä, että mitenkä se sitten kehittyy. Ja lähinnä se ylivoimaprosentti, joka uskoisin, että ei se nyt ainakaan hirveästi ole parantunut tuossa sarjassa, melkein jopa väittäisin. Ja sieltä tulee melkoinen villikortti, Carolina Hurricanes, joka oliko Ilta-Sanomissa vai Ilta-Lehdessä tuossa muutama päivä takaperin, vai tänäänkö se oli, milloinka se nyt olikaan, niin oli tituleerattu Carolina Hurricanesiksi, eli Remu Aaltosen bändiksi, mutta käydään nopeasti vilkaisen pudotuspeli kaavio, eli Carolina on tullut, no sanotaan ihan tulee kohtalaisen vakuuttavasti, ensi Columbus 6 pelillä, kesälomilla, ja sen jälkeen Canadiens suoraan 4. pelissä kesälomilla. Ja kun katsotaan tuolta, niin jälleen kerran, meinasin jo sanoa, että Oilers on jälleen kerran tullut Game 7 kautta, mutta eipä se olekaan, kun San Jose on pudottanut Oilersin. San Jose on tullut suorastaan kävelemällä tuosta paikallisvastustajasta yli. Ja sitten Game 7 kautta ton ehdoton ennakkosuosikki voittaa Stanley Cup Edmonton Oilers. Ja sieltä toiselta puolelta kaavio Winnipeg Jets poimitaan. Tullut pelkään pelannut puhtaalla rekordilla koko pudotuspelit. Ei lainkaan hassumpi saavutus. Ei mitään. San Josetta lukuun ottamatta kaikki konferenssifinaali joukkueet tullut nollat taulussa konferenssifinaaleihin. Mutta nyt käydään katsomassa se ylivoimaprosentti. No, me nähdään aika heti tuosta ylivoimamaaleista, paljonko niitä on tullut. 4 niitä oli aikaisemmin, no nyt niitä on tullut 1 lisää, ja ylivoimaprosentti on pudonnut semmoiset 7% tässä kohtaa ton 1-4 pelin aikana. Se on aika paljon, eli ei se nyt oikein vieläkään toimi, mutta kun tuo homma muuten nyt lähti rokkaamaan noinkin hyvin, niin annetaan olla. Kyllä se ylivoimakin sieltä sitten ajan kanssa löytyy, jos on löytyäkseen, jos ei löydy, niin pääasia, että niitä voittoja tulee. Ei nyt lähdetä sen enempää muuttamaan, tällä mennään. Nyt aletaan kuitenkin puhua jo niin pienestä marginaaleista, että nyt ei auta. Ei sitten niin yhtään lähteä filaamaan ja höyläämään, mutta pistetilasto, joukkueen sisäinen Dugler, Bleakley, Debrusk, eli ykköskentän miehet Bleakley ja Debrusk siellä jaettulla kärkisijalla, ja kakkoskentästä Dugler haastamassa kivasti maaleja, taitaa olla Duglerilla eniten meidän jengistä, kyllä vaan, ja poimitaan sieltä. Kyllä se oli Palmierin ensimmäinen maali näihin pudotuspeleihin, 3 syöttöpistettä siellä jo aikaisemmin oli, yhteensä 4 ja plussa. Plussalla on, ja taitaa olla sitten koko joukkue. No Nastasiuko nollassa, mutta se ei ole miinuksella. Ja poimitaan sieltä toi Pettersson plus miinus nollalla. Eli ennen kuin lähdette Petterssonia sen enempää dumaamaan, niin kyllähän toi Petterssoni oman osuutensa hoitaa. Toki ei mikään pistelinko ole, mutta muistetaan, että ei se Myerskaan meillä niin valtavasti niitä pisteitä tehnyt. Eli hoidetaan se, kunhan pelaaja hoitaa sen oman roolissa, niin kaikki muu on sen jälkeen ekstraa. Niinhän se täytyy olla, ja Pettersson on tehnyt juuri tämän. Siinä on plus-miinus on toi 7, ja siihen sitten noin 3 syöttöpistettä on sitä ekstraa. Ja
On se aika aktiivisesti laukonut tietysti siinä se yksi ylivoima sprinttihän sillä oli, mutta ei maalia sitten kuitenkaan. Mutta tästä on hyvä jatkaa kohti konferenssifinaaleita. Carolina Hurricanesia vastaan ja katsotaan sitten toi Hurricanesin porukka tuossa myöhemmin. Katsotaan vaikka ne liigan pistetilastot sitten myöskin, ne jäi nyt katsomatta, mutta kyllähän tämä peli nyt on sen oman uransa löytänyt ihan selkeästi noin niinku pidemmälläkin kaavalla, jos mietitään jo viime kevään pudotuspelejä. Sama vire jatkuu, me ollaan selkeästi pudotuspelijoukkoja, vähän ailahtelee jatkuvasti tuossa runkosarjassa, mutta ollaan kuitenkin oltu ihan hyvillä sijoituksilla myös runkosarjassa, joten ei sekään nyt mikään varsinainen ongelma ole, mutta kyllähän me selkeästi aletaan muodostumaan semmoiseksi pudotuspelijoukkueiksi, kevään miehiä ollaan kaikki, koko organisaatio täynnä, siitä on hyvä lähteä eteenpäin, me nähdään myöhemmin, moi!